Terve kaikille, minä olen Sulevi86 ja tässä videossa minä pelaan Gertrude Dashia. Ei muuta vaan kuin mennä pelaamaan. Sä et oo pelaa Gertrude Dashia ennen, niin sä et tiedä mitä se on. No kyllä minä tiedän, mä oon pelannut tätä, näettekö te? Mä pelaan tätä aikaisemmin. Eikö se vaikka tosi pro? Joo, mä oon ihan paska tässä pelissä. Kattokaa nyt, tääkin on vaan 100%. Mutta tosi tää on ihan helvetin helppo kenttä. Kattokaa nyt tätä. No siis ei tää nyt... Tää on kaikilta ei oo helppo. Mä en muista, että joskus tää oli mun... Mä muistan, että kun mä aloitin pelaa tätä, niin en mä osannut melkein ollenkaan pelaa Gertrude Dashia. Onko teillä osa sitä ensimmäistä kenttää? Mä oon ja jos joku miettii, että miten... Että niinku, että kuinka paljon mä oon pelannut tätä, kun mä kuitenkin osaan tän verran. Niin kyllä mä oon tiennyt tän pelin ainakin... Sanotaisiko jotain 6 vuotta. En mä siis oo pelannut sitä aktiivisesti tai paljon, niin et en mä nyt mikään niin hyvä tässä oo. Jos silleen ajatellaan, että kuin hyvä mä voisin olla, mut... Joo. Ei! Vittu mä en keskittynyt. Kannattaisiko keskittyä? No joo! Helvetti, mutta kun minä... Ei saatana! Miksi mä oon niin nolo oikeesti taas? Mä vaan niinku... Jostain syystä... Kato jotenkin mun... Ai niin hei! Perutaan Tetover. Mikä on nykyään lisätty. No joo, mä oon otti 2 kenttää niinku läpäissyt tästä tuossa 3, mutta pelataan nyt tää alku, että mä voin pelata tätä teidän kanssa. Ja heti kun mä aloitin tänne, mä kuulin tuohon. Okei, siitä tuli elämä. Noi aina check, mutta jos kuolee, niin syntyy siinä. Ei fit. Te näette. Miten mä koitan niinku... Miten mun on näin kiire? Näissä on vähän kiire, mutta miten mä niinku koko ajan niinku koitan... Miksi mä hätiköin koko ajan? Yes. Koitetaan tätä kaikki. Miten? Kyllä tohon nyt kuolee, jos tonne joutuu. Yes. Siitä. Mitä ne olikin siis? Onko siis se, että niissä on enemmän kuin näistä normikolikoista? Yes. Kai kun ne on eeppisiä. Muutenkin normaaleista tulee aina vähän. Se ei pelössä tuli hyvä. Mä en käy tähän. Oliks tässä se häkkikohta? I see you. Miksi mä pystyn liikkeeseen? Tässä ei ollut sitä. Yes. Yes. Tässä on se häkkikohta. Kai. Onko? Okei. En mä tiedä mitä mieltä mä oon tossa kentästä. Toi nyt oli mitä oli. Katsotaan, tässä on taas se vaikein bossi tai se. Tai en mä vittisi. Ei se ollut tossa se bossi. The Severus. Tää on vähän... Tätä klassikko musiikki. Onks tää musiikki on kyllä vähän... Eiks tää vähän niinku... Tää on ollut kauan. Tätä harvoin näkee nykyään. En oo oikein monissa asioissa edes nähnytkään tätä, mut... Kun on semmosia videoita kattoo, mutta tää on ihan... No tää biisi, mä tiedän tää taustamusiikki. Tää on ollut jo kauan kaikessa. Tää on ihan helvetin legendaarinen. No ei nyt oikeesti silleen, mut... On ollut kauan. Miksi mulla on nyt joku ihme fetissi noihin kolikoihin, että hei, ne pitää saada? Fetissi. Jes siitä. Jessi. Mikä on Jessi? Niin tässä. Sanoiko se, että I'm in the house? Ehkä joo. Jes. Siitä...
Tästä kyllä vähän poispilkillä. Mä muistin, että joskus tää on mun vaikeampi. Hetken aikaa kun mä pääsin tätä nyt, niin tää on nyt mun vähän... Vai mun viime kerran vähän helpompi. Eikä tää joutui sit kun mä sijopesin puhelimeen, että ois silloin vai... Ei se kysy. Puhelimen tabletin yhtä vaikeeta. Mistä minä tiedän? Ei. Tää on niin tyhmä juttu kohta, kun tästä tulee ne ihan randomisti. Tai kyllä mä tiedän, että suojaa kohdat. Ei! Ei! Niin. Tuossa lopussa piti niin mennä tuohon keskelle. Kaikkiin muihin kohtiin tulee piikki. Ei oo totta oikeesti. No niin. Joo. Älä jaksa oikeesti. Mä en jaksa pelata tätä loputtomin tätä. Kukaan ei jaksa katsoa tätä videota, jos vaan niinku on tätä. Ei! Vittu, miksi mä menen koko ajan koikoiden perään? No niitä kyllä sinänsä jo tarvii, mut niinku ne on ihan hyödyllisiä. Niinku. Sit. Ei! Mikä siinä muka oli? Joo, tulta. Voi ei. Mä se tuu pikkuriin, kun mä pelaan tätä tabletia, niin tää vähän tuntuu niinku. Tästä ei sit vähän vaikeeta. En mä tiedä. Ei! Mulla menee hermot tähän oikeesti. Mä en jaksa pelata tätä. Noniin. Et oo tosissas, se meni taas siihen. Come on. Hyvä. Yes. Ei kannata, mitä te sopii? Kannattaa jatkossa varo noita nuukkoja. Okei, nyt pitää keskittyä. Ei! Joo. Noniin. Nyt toivottavasti tällä kertaa tästä tulee jotain. Mä haluan läpäistä täällä. Kyllä mä läpäit sitä silloinkin. On 2 kertaa ennen läpäis. Kyllä nyt tällä kertaa. Eiks mä muka tällä kertaa mukaan? Läpäit se tätä. Yes. Hyvä. Niin vaikee tää kohta. Ja siis ei nyt niin maailman vaikee. Tero, ei tää nyt niin vaikee kohta. Okei. Okay. Mun pöytä menee kohta rikki tän pelin takia. Oikeesti. Mä en jaksa tätä. Miksi se osui siihen piikkiin? Se osui siihen nurkkapiikkiin. Mä en jaksa tätä. Joo. Ei, taas! Onko se tulee sen takia, ettei olla liikaa reunassa? Niin mä oon kotouttanut kolikoita ja niiskotti, missä on tuulta. Niin mä oon kuollut niin monta kertaa.
Vai tuolla reunassakin tässä kohtaa näkee noita piikkejä. Yes! Yes! Ei! Okei. Okay. Ei. Noniin. Muuten hei, tykätkää videoista, jos te haluatte multa lisää videoita. Nyt varmaan mä luulisin, että kukaan ei tykkää, koska tää video ei tuu todellakaan ole suosittu. Ketä kiinnostaa? Ketä kiinnostaa jotkut mun videot? Niin käyttää aikaa, että ne pääsee kattoo mun videoita. Sitten ketkä käyttää aikaa mun videoiden kattomiseen? Ei varmaan kukaan oikeasti. Okei, viimeisen kerran vielä. Koitetaan tätä. Viimeisen kerran. Yes! Yes! Come on! Viimeisellä yrityksellä mä pääsen! Kyllä! Level complete! Yes! Vihdoin ja viimein!